punakäsikranaatti, siitä otetaan tämä sokka ulos. Ja... Joo, tämä otetaan varmasti sokka, ettei se nyt taskussa sitten lähe. Ja sen jälkeen heitetään kylmäverinen heittää ja voi pitää ehkä minuutin, sekunnin puolitoista sitä. Sitten se on kyllä pakko heittää. Mä oon tosiaan 2007 vuonna aloittanut tämän harrastuksen, sen takia tässä on niin paljon. Muutama työ täällä on toi punainen pallo ja sitten muutama peili tuolla seinällä, niin on Anja Laukarisen töissä ja yksi sininen vati tuolla. Olisiko tuolla yksi toinenkin vati. Mutta kaikki muut on niin kuin mun tekemiä ja tää alkoi ihan silleen hassusti joulupalloa päällystämällä ja vanhoja keramiikkatöitä ja sitten mä kävin näitä kursseja. Mä tein ensin. Niin kun mä olin jo tehnyt nuo pienet vaaleat pallot, mitkä mulla on tossa, ja sen jälkeen vasta menin Virkin ja aloin kurssilla semmoinen ranskalainen, joka niin kuin vähän ensimmäisenä edelläkävijänä oli tehnyt näitä töitä, ja hän ei sitten koskaan paljastanut esimerkiksi, että mikä toi pallo on pallaa, että hän piti sitä niin suurena salaisuutena, mutta siihen voi käyttää pyroksiita, että voi tehdä betonista itse tai niistä vaalaasista. Digityy. Ei mikään näköislehti.